Tervetuloa seuraamaan mun kevyttä suunnistustreeniä Helsingin suunnistajien leirillä Portugalissa. Tässä oli ihan hyviä aikaa lukea ykkösväliä ennen K-pistettä ja ykkösvälivalinta olikin sitten ihan selkeä heti. Tuossa oli oikeastaan vain yksi hyvä vaihtoehto mennä tuosta suoraan. Ja sitten tässä oli, tällä suoralla oli aika hyvin aikaa lukea myös tätä kakkosväliä, niin sai hyvin homma haltuun. Ilkeämpi ratamestari olisi laittanut vähän tiukemmalle tuossa heti alussa. Kiva näin. Tuossa vaan tarkkana, että meni oikeaan rakoseen, ettei lähtenyt tuonne pihoille pyörimään. Siellä näkyykin ykkösrasti, niin voi sitten keskittyä jo seuraavan välin alkuun. Ja tuossa oli tommonen aika hämärä aukio, että siinä piti olla tarkkana mihin väliin menee, kun noita kartalla olevia noita tekoaitoja ei maastossa ollut tässä reenissä. Tämän välin reitinvalinta oli mulle aika selkeä, että mä en halunnut tonne oikealle Avokalliomäelle lähteä ollenkaan seikkailemaan. Siinä olisi matkaakin tullut aika paljon ja se olisi ollut hitaampi muutenkin. Joo, seuraavan välin reitin valinnan ehti tekee tämänkin välin aikana aika hyvin, koska siinä ei hirveästi ollut edes vaihtoehtoja. Ja sama reittiä vaan takas, mistä oli tullutkin, niin oli aika helppoa olisi pystynyt pitämään vauhtia, jos olisi tarvinnut. Mutta nyt tässä kohtaa mä aloin haistelemaan, että hetkinen, että vitosväli taitaa olla aika pitkä ja vaikea. Siellä on paljon tekoaitoja, että pitää alkaa tekemään suunnitelmaa. Ja siinä sitten vauhtikin alkoi hidastumaan vähän se tässä kohtaa ja rastiotto ei ehkä ollut niin sujuva, mitä olisi toivonut. Nyt mulla ei tässäkään vaiheessa ollut vielä ihan selvää, mihin mä lähden. Oli vaihtoehto kääntyä rastilta takaisin ylös tai sitten jatkaa tonne alas. Ja päätin sitten jatkaa alas, kun ajattelin, että ei ole varmaan iso ero matkassa. Ja pääsi jatkaa sopivasti vauhissa. Todellisuudessa tämä oli vähän huono valinta, että tuolta yläkautta oikealta tämä rastiväli alku olisi ollut kyllä selvästi lyhyempi. Jotain 20 metriä varmaan. Lopulta sitten tämä väli olikin aika simppeli, kun huomasi, että tuolta pääsee peltojen läpi menemään vasemmalta, niin ei olisi ehkä tarvinnut niin paljon pelätä tätä väliä. Tässä ei sitten oikeastaan ollut muuta tekemistä kuin juosta vaan ja keskittyä siihen oleelliseen, eli siihen missä mennään ja mihin mennään seuraavaksi. Kutosväli oli sen verran helppo, että ei tarvinnut sitäkään ressata. Se oli ihan hyvä, että pystyi tässä aika teknisellä polulla keskittymään juoksemiseen. Tämä oli aika selkeä onneksi, ettei mennyt eksyä edes mihinkään pelloille. Sitten tässä olisi pitänyt katsoa tuonne vasemmalle toi polku jo valmiiksi, että millaista se on, mutta eipä tajunnut tulevia välejä varten. Tuosta vilkasi jo valmiiksi, että mihin pitää seuraavaksi kääntyä tuosta tieltä. Nyt en muistaakseni ihan hirveästi lukenut karttaa tässä kohtaa, kun tiesi, että tuossa vitosrastin jälkeen kutoselle mennessä ehtii katsoa seuraavan välin hyvin. Nyt mä varmaan aloin sitä vähän suunnittelemaan jo. Ja nyt kun videolta katsoo, niin luin ihan liikaa karttaa tuossa kohtaa, tai liian pitkiä kartanlukuhetkiä. Ja nyt suunnitellaan sitten 6-7 väliä ihan kunnolla. Nyt näyttää vauhti siltä, että
reitinvalinta tehty seuraavalle välille, niin voi keskittyä vaan rastilipun bongaamiseen. Sieltähän se löytyy. Tää väli alku olisi pitänyt mennä tuolta oikealta. Olisi ollut vähän lyhyempi matka jopa ja olisi pystynyt jatkaa suoraan rastilta, mutta eihän mä sitä tajunnut. Mä luulin, että tuolta vasemmalta olisi lyhyempi tonne samalle peltopululle, mistä tuli äskenkin. Siinä tuli vauhikkaita kavereita vastaan, mutta koitin vaan keskittyä omaa tekemiseen. Tää on nyt aika simppeli pätkä, kun on jo kerran juossut toiseen suuntaan ihan tasan samaa reittiä. Niin pystyy ehkä, että jos mä tässä nyt jotain karttaa luin, niin se oli sitten enemmän varmistelua ja ehkä tulevien välien silmäilyä, että onko siellä jotain pahaa tulossa. Ja nyt tulee toinen kerta, kun olisi pitänyt katsoa toi, että millainen toi polku on, mutta en tajunnut katsoa tälläkään kertaa. Niin kuin näkyy, niin en ole tällä välillä ihan hirveästi lukenut karttaa. Semmoinen pikku spoileri, että saattaa kostautua tässä välin lopussa aika pahasti. Mulla on vaan tässä kohtaa semmoinen suunnitelma, että kierrän tonne tietä, mikä menee rastille asti. Ja juoksen vaan sitä samaa tietä ja rasti tulee vastaan, mutta ei se ehkä menekään ihan niin. Tuon rastivälin loppu olisi voinut mennä aika monta eri reittiä, mutta itselle oli aika selvää, että tätä päätietä vaan, niin se on aika lyhyt ja todella selkeä. Sitten tässä kohtaa mä kattelin seuraavaa väliä, että siinä ei ole niinku mitään ihmeellistä. Ja sitä seuraavaa väliä, että siinäkään ei ole mitään ihmeellistä. Sitten mä aloin suunnittelemaan 90 väliä, koska se on aika tommonen vaikean näköinen väli. Sitten mä keskityin siihen ehkä pikkasen liikaa. Ja en enää ottanut tätä rastiottoa niin tarkasti. Toteutin vaan suunnitelmaa, että joo, tietä vaan suoraan ja sieltä se rasti tulee vastaan. Sitten aloin ihmettelemään, että nyt ei kyllä niin kuin näytä yhtään hyvältä toi välikkö, että eikö pitänyt tietä olla rastille asti ja miksei rastia näy takanakaan. Ja sitten huomasin, että jaa, että tässä olikin tämmönen pikku jekku, että ei voinutkaan juosta vaan ihan suoraan. Siinä meni semmonen 10-15 sekuntia. Se olisi kisassa ollut aika paha homma, mutta eipä se reenissä haittaa. Näistä oppii aina toivottavasti. Tai ehkä joku muu oppii, joka katsoo tätä videoa, jos mä itse opin. Mutta joo, tohon kasille, niin siinä jotenkin, vaikka se oli selkeä väli, niin olisi ehkä silti voinut vähän tarkemmin katsoa, että se olisi kuitenkin toi loppu pitänyt kiertää tuolta vasemmalta. Se olisi ollut jonkin verran lyhyempi. Jotenkin oli ehkä vähän laiskaa tekemistä tässä kohtaa, kun eka tuli 7 iso virhe, sitten kasille ei kattonut ihan kunnolla reitin valintaa. Se on välillä näissä kevyissä reeneissä, jos on ehkä pikkasen liikaa aikaa lukea karttaa, niin menee vähän laiskaksi se homma. Ei saisi mennä, mutta niin se välillä menee. Ja siitä tutut portaat 4-5 väliltä ja tässä kohtaa, tässäkään ei ollut vielä ihan valmis toi valinta tonne 10, vaikka mä olin 8 mennessä jo sitä miettinyt. Mä kyllä näin selkeästi, että mitkä on 2 vaihtoehtoa, mutta mä mietin ihan tänne viime metreille asti, että kummalle mä lähden. Mä menin ihan niinkin pitkälle siinä, että mä aloin laskea noita korkeuskäyriä ja mä katsoin, että vasemmalta tulee suunnilleen ehkä 2 käyrää enemmän nousua. Se saattaa olla ihan pikkasen pidempi, mutta ei tarvi mennä tonne polulle, mistä ei ollut nyt tietoa, että millainen se on.
Mutta joo, tää oli hyvä valinta. Tää oli muistaakseni vähän jopa lyhyempi. Ja sitä nousuakaan ei ollut hirveästi enempää. Yleensä monesti menee niin, että jos miettii liikaa reitin valintaa, niin sitten se lopulta menee kuitenkin väärin, että pitäisi luottaa siihen ensimmäiseen intuitioon, mutta tässä oli niin tasaiset noi reitinvalinnat, että tuli mietitty ehkä pikkasen liikaa jopa, kun lopulta ei olisi ollut niin hirveästi edes väliä kumma ottaa. Tässä kohtaa oli hyvin aikaa katsella noita seuraavia lyhyempiä välejä ja 11 oli ihan selkeä, että mä haluan mennä tuolta oikealta, kun se näytti selvästi lyhyemmältä. Niin se olikin. Sitten 12 olisi ollut hyvin aikaa suunnitella tommonen vähän suorempi ja lyhyempi reitti, mutta mä ajattelin, että kuitenkin järkevämpi kiertää toi koko homma tuolta vasemmalta. Pystyisi pitämään vauhtia kisatilanteessa ihan eri tavalla. Niin tossa ei ihan hirveästi ollut tekemistä. Mutta seiskarastista viisastuneena, niin koitin kuitenkin pitää itteni suunnilleen kartalla, vaikka kaikki suunnitelmat oli jo valmiina. Tää oli aika tiukka mäki. Siinä näkyy lippu ja siitä pystyy jatkaa suoraan eteenpäin, mikä on aina mukavaa. Tässä kohtaa, kun Santeri tuli vastaan, niin tuli vähän semmonen epäilys, että olikohan toi mun 10 valinta kuitenkin huono, kun muistelin, että olisi ollut vähän isompi ero siellä aiemmin, kun juostiin vastakkain, mutta ei jäänyt sitä sen enempää miettimään. Ei kannata ehkä hirveästi tuossa reenin tai kisa-aikana miettiä noita tehtyjä valintoja. Mä oon huomannut, että siihen ei pysty enää vaikuttamaan siinä kohtaa. Tää oli kyllä hyvä reitinvalinta tonne 12 kiertää noi kaikki labyrintit. Vaikka siinä tuli vähän enemmän matkaa, niin on varma, että olisi nopea valinta ainakin 6x10. Sitten nyt oli niin selkeä väli, että sitä ei tarvinnut hirveän pitkään etukäteen edes miettiä, kun oli oikeastaan vain yksi vaihtoehto. Ja nyt tässä kohtaa, kun on loivaa ylämäkeä ja pitkä selkeä pätkä, niin oli hyvin aikaa lukea radan loppuosaa, joka oli vähän teknisemmällä alueella. Varsinkin toi 13-14 väli oli ihan hyvä rastiväli. Ehti siihen tekee hyvin suunnitelmat ja ehtiin valitsemaan parhaan reitin valinnan. Tässä kohtaa vielä luen karttaa, mutta aika pian pitäisi olla kyllä selkeä, mihin jatkaa rastilta. Nyt vielä ihan viimeiset vilkaisut, että missä tämä rasti nyt tarkalleen onkaan ja mihin tästä risteyksestä pitää mennä. Vielä pieni varmistus taakse, että ei ainakaan ole tapahtunut mitään virheitä. Jotenkin luulin, että rasti olisi tuolla vasemmalla puolella niin kuin olisi pitänytkin, mutta se olikin logistisista syistä laittu oikealle. Onneksi näin se ennen kuin juoksi ohi. Joo, tää oli ihan mielenkiintoinen väli. Tässä on periaatteessa aika monta vaihtoehtoa. Joku taisi mennä tuolta ihan oikealta isosti ympärikin. Sitten jos oikealle lähtee rastilta, niin olisi kyllä pitänyt mennä varmaan tonne kylän keskustaan vähän aikaisemmin, eikä kiertää tuolta ihan takaa.
Tuolta vasemmaltakin olisi voinut mennä tässä kohtaa, mutta se olisi ollut pikkasen pidempi ja olisi ollut vähän tiukempia käännöksiä, niin tämä oli mun mielestä ainut oikea reitin valinta. Tässä ei ihan hirveästi liikaa ollut aikaa suunnitella noita seuraavia välejä, mutta niissä ei ollutkaan oikein reitin valintaa tarjolla, niin se ei niin paljon ole haitannut. Et kunhan vaan valitsee jonkun reitin ja sitten keskittyy toteuttamiseen, niin menee hyvin. Sitten tuosta 15 lähtiessä aloin miettimään, että nyt on muuten taas paha reitinvalintaväli tulossa 16 ja tässä aloin sitä sitten vasta miettimään. Ja se niin kuin näkyy, niin ei ole ihan optimaaliset ajolinjat tonne 16, kun joutuu keskittyä vähän liikaa tulevaan väliin. Et tuli niin sanotusti pikkasen syliin toi pitempi väli, mutta kuitenkin nappasin sieltä ihan hyvän reitin. En tiedä, olisiko ollut parempi kiertää tuolta Isotietä vasemmalta kokonaan. Ei tällä mun valinnalla ainakaan hirveästi häviä. Ja varmaan pystyy parhaan väliajan tekemään tota reittiä, jos menee sujuvasti. Sitten tästä näkyy toi pieni muurinpätkä, mikä näkyy kartallakin, niin siitä tiesi, että mistä kohtaa pitää kääntyä. Sitten vaan tarkkana, ettei mene tonne kiellettyihin portaisiin, kun siitä olisi tullut kuitenkin sanomista, kun on todistusaineistot internetissä. Tässä mä vielä mietin, että pitäisikö vaan painaa tonne isoon risteykseen asti ja sitten sieltä maaliin vai koitanko löytää tuot talojen väliin ja puikata sieltä. Sitten kun mä löysin se talon väliin tosta tollain hyvin, niin menin sitten sieltä, koska mun mielestä se on ehkä vähän lyhyempi. Sitten vielä tiukka loppukiri vaan maaliin ja pieni kunniakierros patsaa ympäri. Kiitos kun katsoitte video.